Jes, eli kolossalaiskirje. Kolossalaiskirjehän on kirjoitettu niin, että Epafras, jonka Paavali tunsi etukäteen, että se perusti seurakunnan todennäköisesti. Ja sitten se Epafras toi Paavalille vankilaan terveisiä, että miten siellä menee, että hyvin on mennyt, mutta siellä painoi tämmöinen niin kuin sekoittumisuhka, tämmöinen synkretismi, eli semmoiset niin kuin vieraat opit rupesi niin kuin vähän tulemaan siihen seurakuntaan lähelle, ja se on kirjoitettu tähän niin kuin vastineeksi myös. Ja sinänsä erikoistahan tässä on se, että Paavali kirjoittaa seurakunnalle, jota ei ole itse perustanut, eikä ole itse käynyt edes paikalla. Eli sen takia tässä on vähän niin kuin erilaisia tervehdyksiä, ja tämä on luonteeltaan tämmöinen hyvin positiivinen niin sanotusti. Eli todennäköisesti tässä vielä taustalla on semmoinen juttu, että jos tiedätte, mikä on Filimonin kirje, eli Paavali kirjoittaa Filimonille, joka oli siellä Kolossassa asu, omisti tämmöisen orjan nimeltä Onesimos. Onesimos oli lähtenyt pakoon ja kohdannut Paavalin ja tullut uskoon. Ja nyt tässä samassa rytäkässä, kun Epafras, muistaakseni se oli, että mun mielestä Epafras myös niin kuin vei sen kirjeen, Tykikos. Tykikos vei sen kirjeen, sitten niin kuin täällä sanotaan. Tykikos vei sen kirjeen sinne Kolossan seurakunnalle ja luki sen, ja siinä samassa se antoi sitten Filemonille tämän Onesimuksen kirjeen, että älä nyt tee sille Onesimukselle mitään pahaa, koska se Onesimus oli sen Tykikoksen mukana. Että niin kuin, vähän niin kuin kaksi asiaa hoitti niin kuin samalla kertaa. Tässä on myös tämmöistä niin kuin taustaa. Näin. Siis painetta aiheutti tämmöinen väärä oppi, joka heijastui uskoon ja käyttäytymiseen. Ja tässä on vähän niin kuin sama yhtäläisyyksiä New Age-ajatukseen. Sehän ei ole tämmöinen niin kuin uskonto New Age, vaan se on niin kuin enemmän mielentila. Ja Kolossassa tämmöinen vääryys oli sekoittanut, tai Kolossan vääryys oli sekoitus jostain ulkopuolelta tulevaa siihen kristillisyyteen ja siihen seurakuntaan. Eli siitä aidosta kristillisyydestä puuttui jotain. Tietysti kaikillahan meillä jotain puuttuu, että ei siinä, mutta kun mennään eteenpäin, niin sitten se selviää. Ja siellä tämmöinen niin kuin voima luonnossa sekoittui kristillisyyteen siellä Kolossassa. Ja Kristus sen sijaan ei ollut ykkössijalla. Ja sen takia Paavali korostaa tässä ensimmäisessä luvussa oikeastaan Kristuksen niin kuin suuruutta, ja me saadaan lukea semmoinen Kristuksen CV. Tiedättekö mikä on CV, että niin kuin aina CV annetaan, että pääsekö töihin, niin tässä ensimmäisessä luvussa on oikeastaan Jeesuksen CV. Tämä kolossalaiskirjeen runko on tämmöistä, että ensin esitellään Jeesus Messiaana. Sitten Paavali sanoi, että hän kärsii Jeesus Messiaan tähden. Ja sitten käsitellään sitä painetta, joka yrittää saada seurakuntalaiset kääntymään pois siitä Jeesuksesta. Ja sitten kaksi viimeistä lukua kertoo siitä, että sitä uudesta elämäntavasta, joka on avautunut siksi, koska Jeesus on noussut kuolleista. Tämä on tämmöinen iso runko. Mutta sitten katsotaan muutamia pointteja tästä eka luvusta ja sitten ensi kerralla käsitellään vielä tarkemmin ehkä eka lukua. Mutta näin, katsotaan. Tämmöisiä niin kuin nostan esimerkiksi, että kuudennessa jakeessa sanotaan, että joka tuli teidän luoksenne samoin kuin koko maailmassa, se on teidänkin keskuudessani kantanut hedelmää ja kasvanut siitä päivästä lähtien, jona te sen kuulitte ja opitte tuntemaan Jumalan armon totuudessa. Olen laittanut väärin. Mitähän mä oon kahtanut? Mm-hmm.
No okei, tuohon mä oon laittanut väärän kohan, ei mennä tuo, mutta joka tapauksessa tässä jakeessa 10 sanotaan näin, rukoilemme, eli Paavali ja kumppanit siellä vankilassa rukoilee, että vaeltaisitte Herran arvon mukaisesti ja hänelle kaikessa mieliksi, että kantaisitte hedelmää kaikissa hyvissä teoissa ja kasvaisitte Jumalan tuntemisessa. Eli näitä neljää asiaa Paavali haluaa painottaa tässä, niin kuin tässä kirjeessä myös niin kuin kolossalaisille. Eli että ne vaeltaa niin kuin Jeesusta seurataan Herran arvon mukaisesti ja olisivat kaikessa Jeesukselle mieliksi. Ja se näkyisi heidän elämässään. Ja sitten nämä myöhemmissä luvussa niin kuin katsotaan, vähän niin kuin Efesolaiskirjassakin, ensin otetaan sitä teoriaa ja sitten käytäntö, että Kolossan seurakunnallekin sanottiin, että miten he kantavat sitä hedelmää, niin siitä näkyy, että onko ne oikeasti niin kuin Jeesuksen seuraajia vai ei. Ja sitten, että ne kasvaa siinä tuntemisessa, Jumalan tuntemisessa. Ja kaikkeen tähän, niin jakeessa 11 sanotaan, että Jeesus antaa, tai Jumala antaa kestävyyttä. Mutta sitten katsotaan vähän tätä Jeesuksen ylivertaisuutta, eli Kristuksen ylivertaisuutta, mikä niin kuin oli kolossalaisilla vähän hukassa. Ja nyt tulee tämä Jeesuksen CV. Jeesuksen CV. Siellä sanotaan, että Jeesus on luomakunnan perustaja ja kuningas. Eli hän on niin kuin kaiken luomakunnan perustaja ja kuningas, mutta nyt hän on perustanut uuden tavallaan luodun tai tämmöisen kokonaisuuden, eli seurakunnan, eli hänen omaan kehonsa, jonka pää hän on. Ja hänen kauttaan koko maailma on sovitettu. Ja täällä sitten sanotaan, että hänessä pysyy kaikki voimassa. Hän on alku, hän on loppu, hän on kuolesta nousseen esikoinen. Ja kaikki täyteys asuu hänessä, näin päin pois. Hänessä luotiin kaikki, mitä on taivaassa ja maan päällä. Ja aikamoinen CV, jos tälleen niin kuin sanotaan. Tätä synkretismia vastaan paras lääke on Kristuksen yksinkertaisuus. Eli Jeesus on kaikesta suurin. Eli kristinusko ei ole uskonto, vaan se on suhdetta Jeesukseen. Se ei ole enää uskonnollisia niin kuin, käytänteitä, vaan se on suhdetta Jumalaa. Ja sitten kun puhutaan synkretismista, niin kristinuskostakin uskonnon. Ja se armo muuttuu silloin tarmoksi. Ja yksinkertaisuudessa Jeesus on kaiken keskipiste. Eli synkretismi haluaa niin kuin vähentää sitä Jeesuksen arvoa. Esimerkiksi nykyään niin monestihan me voidaan ihmiset hyväksyy helposti, että me puhutaan Jumalasta. Mutta sitten jos me puhutaan Jeesuksesta, niin sitten on vähän ruma sana. Näin se vaan menee. Koska tämä Kristuksen erityisasema oli Kolossassa vähän niin kuin kadotettu, niin se oli laitettu silleen, että Kristus oli vähän liian alhaalla ja Jumala oli laitettu liian korkealle. Niin Jeesusta verrattiin muihin olentoihin. Mutta Jeesus onkin luotu eikä luoja. Ja tämän se Paavali niin kuin terottaa tässä kolossalaisille osoitetussa kirjeessä. Ja sitten niin kuin jakeessa 23 sanotaan näin, että teidän on vain pysyttävä uskossa, siihen perustuneena ja siinä lujina horjahtamatta pois sen evankeliumin toivosta, jonka olette kuulleet. Tämä evankeliumi on julistettu koko luomakunnassa taivaan alle ja sen palvelija minusta Paavalista on tullut. Eli jos ne jatkaa uskossa, niin kaikki, mitä se kertoo aikaisemmin, niin on uskovien. Mutta sitten eteenpäin, kun luetaan, niin jos ne jatkaa sitä väärää polkua, niin sitten niin Jumalan tuomio on tulossa.
Eli tavallaan se kun sehän sanonta menee, että oppi ei ojaan kaada. Niin oppi on tässä niinku tavallaan turvana ja selkeänä rakenteena, että kun me luotetaan siihen, mitä Paavali kirjoittaa ja Paavali opettaa, niin se takaa niinku semmoisen niinku selkänojan meihin, mihin me voidaan nojata. Samalla tavalla meidän pitää ajatella myös niinku Raamatusta, että Raamattu antaa meille selkänojaa siihen, että mihin me uskotaan. Ja varsinkin mitä tapahtuu nykymaailmassa, niin sitä tavallaan yksinkertaisemmin meidän pitää vaan niinku tukeutua Jumalan sanaan.